koska olen pulassa. Soitin sinulle, koska tulit mieleen. Mistä tiesit? Nyt! Mä söin just, mulla ei tule mieleen mitään. Täällä on meditatiivinen tila, josta saattaa ehkä sitä alkaa jotain vitsääkin sieltä tyhjyydestä pulpahtelemaan. No, ruukkukasvi. Pölyhiukkaset. Fingerpori. Tulee kysymyksestä mieleen ja toki tästä päivästä, kun nyt nämä on alkanut nämä hulinat. Niin... Kampa, jota tarvitsen. Mun on vaikea sanoa, kun mulla on toi dyson. Ai mieleen. No pölyä. Pölyä tulee ensimmäisenä mieleen. Tulit juuri mieleen. Se oli, ne on hienoja ne punchlineit siellä. Ja sitten no se nyt tuli tietenkin tuossa kysymyksen muodossa jo mieleen. Kun tulit juuri mieleen, laitoin... Olen. Kyllä olen, joo. Ja ihan mieluusti sekä yksityistä että julkista. Kyllä, olen sen suuri ja uskollinen fani. Kyllä. Olen. Nyt, mikä se on käyttänyt julkista terveydellä? Olenhan minä käyttänyt, mutta mikä se juju nyt tuossa oli? Olen, mutta joo, käyn myös yksityisellä. Kyllä, julkista terveydenhoitoa tulee käytettyä, koska tykkään tietysti siitä, että ihmiset näkee, mitä mä teen ja mitä mulle kuuluu. Niin, ai niin, se Jussi. No ihan siihen syvyyteen en ole mennyt. Eräs vanha viisas nainen kysyi minulta kerran, minkä hinnan olisit valmis maksamaan rakkaudesta? Euro 20 senttiä. Suuren. Kaiken. Mitä vaan? Koko omaisuuden. Paljon. Rakkaus on tärkeää. Sitä on aika vaikea sitä hintaa määritellä. Nyt jos ei puhuta maksullisesta rakkaudesta. Kyllä niitä aika paljon on valmis maksaa. Yleensä olen itse määritellyt hintani, mitä tällaisiin diileihin tulee.